Joni Häppölä, kahden jälkeen peli edelleen maaliton. Mitä ajatuksia pelistä? No, sitä sun tätä, että alku otettiin pari jäähyysiä ekaserässä ja niillä ei kyllä peliä voiteta, että jos me boksissa istutaan koko peli, mutta toka erä pystyttiin olemaan jäähyttömänä alkuun, tuossa vikalla minuutilla tuli sitten jäähy, mutta jäähyltä pois ja muuten ihan hyvä. Oot ollut tärkeimpiä pistemiä ja pelit olit tällä kaudella. Mites kommentoisit omaa kautta tähän mennessä? No, sellainen aika tasaisen paksu, että aina voisi tietenkin parantaa, mutta että toivottavasti joukkue vaan pärjää ja annetaan kaikki siihen. Mites puhutaan Sportin puolustus viimeisen erässä? No, ei muuta kuin kiekkoa maalille ja jatketaan tätä. Pidetään kiekkoa ja laitetaan yksi nyytti sinne, niin sillä se menee. Sitähän sä kysyit. Ei muuta kuin onnea. Kiitos.